Kevyt nelipyörä eli mopoauto on ihanteellinen nuorisolle kodin ja harrastusten välillä kulkemiseen sekä eläkeläisille päivittäisten asioiden hoitoon. Mopoauto on huoleton ja taloudellinen käyttää. Siitä ei peritä käyttömaksua eikä dieselveroa, ja useat vakuutusyhtiöt myöntävät sille mopojen vakuutuksen hintaisen liikenne- ja kaskovakuutuksen. Aixam on jo yli 30 vuoden ajan ollut Euroopan johtava kevyiden nelipyörien valmistaja. Aixam mopoautot valmistetaan 2 huippunykyaikaisessa tehtaassa Ranskassa. Aixam täyttää vaativatkin toiveet ja tarjoaa ajoneuvoja, jotka muuttavat täysin luokkansa laatukriteerit. Pitkäaikaisen ja jatkuvan kehitystyön tuloksena on syntynyt kauniisti muotoiltu, turvallinen ja luotettava ajoneuvo. Aixamin turvalliset korit valmistetaan tarkkuustyönä alumiinista uusinta teknologiaa käyttäen. Rakenteessa yhdistyy keveys sekä ainutlaatuinen kestävyys ja lojuus. Automaattisesti tapahtuvaa tarkkuustyötä ohjaavat ammattitaitoiset teknikot ja jatkuva laadunvalvonta takaa virheettömän, täysin viimeistellyn lopputuloksen. Alumiinirunko muodostaa kuljettajan ympärille turvallisen kehikon, joka on erittäin tukeva ja säilyttää aina muotonsa. Turvallisuuden ja laadun valvonta täyttää kaikkein korkeimmat vaatimukset. Yli 30 vuoden asema markkinajohtajana tekee Aixamista luotettavan ja asiakkaisiinsa sitoutuvan ajoneuvojen valmistajan. Jokaisen Aixamin tulee läpäistä erittäin tiukat testit, joilla varmistetaan, että ne toimivat vaikeimmissakin säissä ja olosuhteissa. Mopoautot on varustettu tehokkaalla, nimenomaan Aixamia varten kehitetyllä Kubota dieselmoottorilla. Polttoaineen kulutus on vain noin 3 litraa 100 kilometrillä. 16 litran polttoainesäiliön ansiosta saavutetaan peräti 450 kilometrin toimintamatka yhdellä tankkauksella. Jarru- ja ohjausjärjestelmä luovat erinomaiset ajo-ominaisuudet. Aixam on ajoneuvojensa äänieristämisen mestari. Moottori, moottoritila, pakojärjestelmä, matkustamo. Kaikkia on harkittu tarkkaan, jotta saisimme aikaan vertaansa vailla olevan ajomukavuuden. Moitteettoman laadun varmistamiseksi jokainen Aixam-ajoneuvo tarkistetaan huolellisesti ennen tehtaalta pääsyä. Autot läpikäyvät useita testejä ja ne koeajetaan Aixamin omalla koeradalla. Jäykällä ja tukevalla alumiinirungolla varustettu uusi Aixam on läpäissyt menestyksekkäästi törmäyskokeet. Aixam on jo 15 vuoden ajan suorittanut kaikille malleillensa törmäyskokeita, jotka kohdistuvat etupäähän, sivuille ja takapäähän. Määräykset eivät näitä kaikkia edellyttäisikään, mutta Aixam haluaa maksimoida turvallisuutesi. Automaattivaihteisena mopoauton käyttö on erittäin helppoa ja sitä saavat ajaa kaikki mopokortin haltijat jo 15 vuoden ikäisinä. Yläikärajaa ei ole. Kuljettajan paikka on ergonominen ja ennen kaikkea turvallinen. Kojelauta on varustettu täydellisellä, hyvin pitkälle kehitetyllä mittaristolla. Kaiken voi nähdä yhdellä vilkaisulla. Aixam on Euroopan johtava kevyiden nelipyörien valmistaja. Aixam täyttää toiveesi. Pääset käsiksi uuteen ajoneuvoon, joka muuttaa täysin luokkansa laatukriteerit. Suurennetut sisätilat, uudet materiaalit
sekä viimeistä piirtoa myöten huolellinen viimeistely ja entistä turvallisempi kokonaisratkaisu. Aixam tuo täysin uuden tason mopoautoluokkaan.